Puseroa vaan laitetaan paremmin. Pusero on ihan hyvä tässä. Tässä sitä elokuun 16. päivän vietetään kesäpäivä Kaislarannassa. On vanhoja kuvia. Joo, Vanhoja kuvia. joo. Toiseen suuntaan kun meet, niin siellä on uuden tuolta noista. Niin. Siinä. Niin. Niin. Tuossa on pääskysiä. Kato, Pääskysen pesä. niitä voi syödä. Joo, nämä on sitten tuolta Hannan synttäreiltä. Siinä on Joo. Hanna. Syödä kuva. Kato, joo, niin voi. Kato Hanna siinä. Joo. Saara. Sitä Koittaa huuliharppu. syntymämerkki ei näy, kun sulla on Se menee- tukka pantu joo, tukka. siihen. Saara pitää sitten. Pomppii vaarin kanssa, pomppii mummin kanssa, mummun kanssa, äidin kanssa. Niitähän voi käyttää lukiessa, kun Kaurilas lukee. Näin. Siinä on sitten kakkua. Vähän apujoukkoja tarvitaan. Ai joo. Kynttilän puhaltamista. Yksi pieni kynttilä. No, kun on yksi vuosi. Niin.